Jumalan henki. Halleluja. Me kiitetään Herra siitä, että vanhurskaat on voittoiset niin kuin aurinko, joka nousee voimassaan. Ja kiitos Herra, että jokainen meistä on se Ester, joka on valittu elämään tätä aikaa. Kiitos Herra siitä, ylistys ja kunnia. Herra rakas, puhua totuutta tähän pahan maailman aikaan, olla tämän maailman valona ja suolana ja isän ilona myöskin. Kiitos Jeesus siitä. Herra rakas, me tuotetaan sulle paljon iloa. Kiitos Pyhä Henki. Sovaratoreme, diocin queremme, siias jes suoja. Kiitos Herra, että saadaan siunata myöskin tätä pastori Michaelia, kun se on niin tiukka tilanne ollut siellä Malavissa. Valtavat tulvavahingot ollut, niin kiitos Herra, että virvoitat häntä nyt täällä Suomen matkalla, Herra. Amen. Vaikka hän ei niistä niin maininnut, mutta me kiitetään siitä, että sinä virvoitat ja kiitos Herra, että saavat kaiken sen, mitä tarvitaan. Että saadaan korjattua ja seurakuntalaiset saavat myöskin apua. Ja kiitos Herra, että jälleen se ihana palvelutyö saa levitä yhä voimakkaammin kansakunnissa. Me kiitetään siitä, että tämä on yksi avaus myös Arvovirralle. Kiitos, että annoit meille siunauksen ja armon ja suosion, että johdatit hänet tänne. Ja me kiitetään myös näistä enkeliarmeijoista, mitä Timo näki. Niin se on valtava siunaus, että täällä ympärillä on enkeliarmeijat. Kiitos, että avasit hänen silmänsä näkemään nämä enkeliarmeijat. Se on valtava lahja. Me kiitetään siitä, että Pyhänkin näytti vielä, että jokainen meistä on taivaan isän silmäterä. Niin kiitos Herra siitä, että me ollaan todella sun silmäteriä, joka koskee sinun, koskee Jeesuksen silmäterään. Ja se on myöskin tuon naapurin kohdalla niin, että kun hän käy Jeesusta vastaan, kun hän käy seurakuntaa vastaan. Se oli musta hauska, kun se Jussi tuli tänne sitten, se autokauppias, niin sitten kun mä olin vielä niin hengessä, mä kaaduin Pyhässä hengessä, kun hän oli ottanut ehkä vähän muuta, kun se tuli aamutakki päältä sovittelemaan. Sitten se oli niin ihana, kun Kirsi, mitä sinne tapahtuu? Siis ihan myönteisesti. Eihän niinku maailman ihmiset, ne ei ärsynyt siitä Pyhän Hengen voimasta, niitä vaan vähän ihmetyttää se. Mutta uskonnollisia ihmisiä se voi ärsyttää, mutta häntä ei oikeastaan, se voi joskus tulla kokoukseenkin. Musta se on ihana, että hän ei ole valinnut sitä linjaa, mikä hän on, niin kuin, vaikka tekee tämän kanssa bisnestä. Mutta musta oli hieno myöskin, kun tämä pastori Michael puhui tästä Esterin kirjasta. Se oli, ja sitten se oli hassua, kun me rukoiltiin tossa, niin tuli vaan niinku Ester, että me ollaan niinku Ester. Niin Pyhä Henki tietysti laittoi. Sitten mä vielä satuin katsomaan YouTubesta Shekina-palvelutyön aikaan. Se oli korona-aika, milloin hän oli puhunut Esterin kirjasta Yhdysvalloissa. Niin tosi jännä, että Herra on antanut sen. Varmasti liittyy siihen, koska hän on omistautunut Jeesukselle. Ja on palava rakkaus Jeesuksen, eikä ole mennyt edes naimisiin. Että Pyhä Henki sanoi hänelle, että varmasti kyllä naisia on kyllä ollut, jotka olisi halunnut mennä naimisiin, mutta se ei ole. Kun Jeesus sanoi sitten hänelle, että hän tekee niin vaarallisilla alueilla töitä siellä Afrikassa, että se on parempi, ettei perusta perhettä sellaiseen tilanteeseen, että pitää olla jatkuvasti huolissaan, koska hän oli nimenomaan sotaa käyvillä alueilla, niin kuin Sudanissa. Malavissa hän oli nyt rauhallisempaa, että mikä nyt koronatilanne, mutta siis hän on ollut nimenomaan näillä sotaa käyvillä alueilla ja milloin terroristien käsissä ja milloin missäkin, että Pyhän Henki vapautti hänet ihan yliluonnollisesti sieltä jostain bambuhäkistäkin, missä terroristit häntä piti. Jotenkin ihmeellisesti, että tämmöinen uskon apostoli yhtäkkiä. Sitten se oli niin hyvä vielä, kun hän tuli. Niin sitten se ojasi kädetelleen miehekkäästi, että hän tervehtii. Niin tietysti, kun tuon vähyökkään heti ennen askoa jo siihen, että mä tajusin, että miehenä pitää ensin tervehtiä. Tiedän kumppani, mä rupesin halaamaan sitä häntä, kun mulla siinä on niin voimakas se Jeesuksen läsnäolo. Tiedätkö, että me ollaan kumminkin veljeä ja sisaria. Vaikka toinen on niinku, Herran armeijassahan on se arvoasteikko, että joku on kenraali ja joku on näin, jos tulee tämmöinen näin, että hänhän on niinku siinä Herran armeijassa siellä kenraalina. Mutta sitten, no, mutta Jeesuksen niinku veren kautta me ollaan kaikki veljiä ja sisaria, että jokainen meistä on omassa näin siinä, niinku, siinä Herran armeijassa me saadaan oppia sellaiset, jotka on pitkään palvellut Herraa näin. Ja jotenkin hienoa. Ja sitten mä sain vielä sen kirjan siellä, joku hänen palvelutyöstään osti, missä hän oli rukoillut tosiaankin Suomen rajojen puolesta. Ja mä katsoin sitä aika kautta, että milloin hän on käynyt Suomen rajojen puolesta. Se on varmaan just silloin, kun Neuvostoliitto on romahtanut. Siellä on ollut Jeltsin vielä ja siinä on ollut näin, niin se on kiertänyt niitä Suomen rajoja ja rukoillut. Hän on todella paljon rukoillut Suomen puolesta. Että Antti juuri mainitsi Mustakallio, joka niin hyvin hoitaa hänen, todella ihanasti palvelee häntä, niin sanoi, että
kukaan ei edes tiedä, kuinka paljon tämä Michael on rukoillut. Täytyy tapahtua tämän Jumalan hengen kautta, että tässä tuli se näky siitä kirjasta voittava esirukous, joka just puhuu siitä, missä hän on rukoilla saanut rukousvoittoja esirukouksen kautta. Niin se kirja tuli ja sitten mä tilasin sen lähettäjäkirjan, jota tämä Antti loistavasti kääntää. Se oli muuten tosi hyvä tulkkikin, täytyy sanoa, koska se tulkkasi voitelusta ja se on helppo, niin kuin Asku on hyvä, koska hän kuulee tiedä, että se täytyy tulkin pitää puhua sille, että se ei puuroudu. Niin ja näin on, no, mutta joka tapauksessa on hyviä tulkkeja, mutta siis hän tulkkasi tosi hyvin, mutta se Anttiin otin sitten yhteyttä ja sitten yhtäkkiä tarjosi. Mehän katsottiin Askon kanssa joku Zoom, mikä oli sieltä Malavista Suomelle, niin siitä kautta sitten se lähti. No, tämä siitä. Mutta tämä niinku antautuminen, hän on hienosti kirjoittanut myöskin tuosta Joonatanista, kun Joonatan oli täysin niinku, sillä tavalla, että hän antoi Daavidille takkinsa, viittansa ja vyönsä. Ja sehän oli veriliiton merkki, kun meillähän on veriliitto Jeesuksen kanssa, mutta Joonatan rakasti Daavidia niinku omaa sieluansa ja antoi sen merkiksi. Ja Raamatussa puhutaan näistä veriliitoista, jotka on, ja avioliittoakin voidaan ajatella siihen, että että se on, kun se on pyhä liitto Herran edessä, kunnes kuolema erottaa, tietysti ihmisille tulee erilaisia tilanteita, että uskovahan on vapaa, jos uskosta osaa lähteä, mutta tämä liiton merkitys on tosi suuri, niin kuin Herran edessä semmoinen uskollinen vaeltaminen, että totta kai on ihanaa saada pyhän hengen kokemuksia, ja Herra haluaa antaa niitä, mutta sitten se, että kantaa sitä Herran voitelua, niin siinä vaaditaan kyllä uskollisuutta. Siis uskollisuutta kuolemaan asti. Ja sehän on se, millä se sitten mitataan, mistä hän puhukin, että elät Kristukselle tai kuolet Kristukselle. Mutta me kumminkin vielä elämme. Mutta että on valmis näin. Mutta se on ihana, kun hän on semmoinen niin kuin vanhempi leijona. Laskukin sanoi, että leijonamiestä. Puhutti ylkö. Sitten voi laittaa vähän hiljaisemmalle, kun juttelee tässä näin, muuten voi puhua hiljaisemmin, mutta se on niin voimakas se saarnatyyli, se on kyllä hauska. Ja Afrikassa mua niin naurattiin, kun me laitettiin, tämä mun pitää vielä kertoa tuosta eilisestä. Me laitettiin ja yritettiin saada, onneksi Keijo keksi sen telkkarin, ja sitten kun se katsoi sitä touhua, kun me yritetään laittaa, niin hän sanoi, tämä on ihan kuin Afrikassa, kaikki katsoo ja yrittää miettiä, Afrikassa on just ne, tekee ties minkälaisia sovellutuksia, että saa auton kulkemaan sitoon ja sitten toiset kattoo vieressä. Sana pitäisi olla tosi niin kuin innostunut siitä, että tämä on kotossa paikka. Suomen Afrikka. No joo, no niin, nyt mä menen Jumalan sanaan. Okei. Elikkä tästä palvonnasta lyhyesti. Mua nyt naurattaa, tää on niin hirveen hauska. Meillä on ollut tietysti tosi mahtavia julistajia. Ja sit se on hauska, kun on voimakas julistaja, niin sit siinä ylistyksessäkin on todella voimakas pyhä henki. Ja tietysti meillä on Laura, joka toi tänne taas pyhän henki. Mutta siis on todella voimakas pyhä henki, kun on paljon rukousta. Mäkin koen muuten, että mä jään niinku rukoilemaan lauantaina. Mulle tuli semmonen viime hetkessä. No niin, mutta nyt mennään tähän. No niin, tässä näin, palvonta hengessä ja totuudessa. Otan ihan lyhyesti. Täällä kun tämä Jeesus kohtaa tämän samarialaisen naisen kaivolla, niin on otan jakeesta 19, Johannes 4. Nainen sanoi hänelle, Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartaan rukoilleet tällä vuorella, ja te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, jossa meidän tulee rukoilla. Jeesus sanoi hänelle, vaino, usko minua, tulee aika, jolloin te ette rukoile isää tällä vuorella, ettäkä Jerusalemissa. Te kumarratte sitä, mitä te ette tunne, mutta me kumarramme sitä, minkä me tunnemme, sillä pelastus on juutalaisista. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita isä myös tahtoo. Jumala on henkiä, jotka häntä rukoilevat, heidän tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. No tämä on tosi mielenkiintoista, koska isähän etsii todellisia palvoja. Ja tämä palvoja-sana, missä käytetään Johanneksen evankeliumissa luvussa 4, niin tämä on ainoa paikka, missä käytetään tätä sanaa, eli se tarkoittaa ihailijaa. Eli isä etsii niitä, jotka ihailee ja palvoo ja rakastaa häntä hengessä ja totuudessa. Muuten Raamatussa puhutaan jopa avioliitosta, että naisen tulee kunnioittaa ja suorastaan ihailla puolisoa, että kun tulee huoneeseen, niin niin, ettei vaan kato kännykkää. Oh, kuninkauden puoliso tulee tässäkin.
meidänkin täytyy vähän meidän Askon kanssa tehdä molemmin puolista. Mutta siis ihan totta, siis sehän vaikuttaa siihen toiseen, kun se tulee huudan, vau, että tässähän tulee tämä, eikä silleen, että oho. Koska se ihminen on kuitenkin Jumalan tytär tai poika sinun kodissasi. Mutta tässä puhutaan siis, se on hyvin merkityksellistä, miten me kohdallaan toinen toisiamme. Ja tässä puhutaan, että isä rakastaa ja ihailee siis myös meitä, ja mehän ihaillaan häntä vastakaikuna. Hänen ihailee meitä niin kuin lapsiansa, ja me tuotetaan hänelle myös iloa. Ensimmäinen Johanneksen kirja 4:10. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja on lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. No, vanhan liiton aikanahan ei ollut tällaista läheistä suhdetta Jumalaan, siis puhuttiin El Shaddai ja Adonai, ja sitten oli, Jumalalla oli valtavia kunniakkaita nimiä, Jahve Shalom, Jahve Missi, Herra minun voitonlippuni, tällaisia erilaisia nimiä. Mutta me ei tunnettu isää. Jeesus vasta paljasti, että meillä on se isä-lapsisuhde isään, että Abba isä, isäkkä, isukki, mutta Abba isä, eli meillä on sama henki kuin Jeesuksella, lapseuden henki, ja me ollaan Kristuksen kanssa perillisiä, että se on valtava asia, että me voidaan palvoa isää niin kuin Jeesus palvoo hengen kautta. Tämä on niin iso asia, koska Daavidkin palvo ja koki sen Herran läsnäolon, ja hänellä oli Jumalan mielenmukainen sydän ja mieli. Mutta meillä on vielä jotain ihan ihmeellistä, kun me saadaan palvoa isää hengessä ja totuudessa, siis siinä pojan hengessä, sama henki, joka Jeesuksella on, niin me palvotaan häntä. Todellakin, mistä eilen puhuttiin, niin että se lähtee sieltä sydämestä. Niin, me olemme pyhän hengen temppeli. Ja sitten täällä näin, sitten vielä yksi asia tästä Jumalan palvelemisesta. Että kaikki muu jää niinku toisarvoiseksi, koska epäjumalahan on sellainen asia, joka on siis joku asia, mikä voi kääntää pois katseen Jumalasta, ja sitten Herra voi haluta, että hän haluaa ottaa sen sinulta pois. Se voi olla joku asia, mihin sä oot kiinnittynyt, ja se on muodostunut liian väärällä lailla tärkeäksi, niin Herra voi pyytää sen asian koetellakseen, että et sä jää kiinni jonkin asiaan. Mun on jo, siis voisi olla niinku sillä rikkaalla nuorukallisella, se oli talousvarat, hän oli perustanut elämänsä rahaan. Ja siksi Jeesus sanoikin hänelle, että mene ja myy kaikki mitä sinulla on, niin sulla on aarre taivas. Koska Jeesus näki, mikä siellä on siellä sydämessä. Eihän niinku Herra halua sillä näin, vaan hän näki, että sillä on kiinnike siinä. Ja jos hän olisi näin, niin hänhän olisi saanut varmasti moni, hän olisi voinut seurata Jeesusta niin kuin ne muut opetuslapset. Ja eihän Herra niin kuin, mutta ajatelkaa, Sakkeus toimi eri lailla. Sakkeuksella taas kävi niin, että kun Jeesus tuli hänen kotiinsa ja osoitti hänelle rakkautta, niin Sakkeus vapautui täysin. Hänhän oli oikein kultahammas, kun hän oli veronkerä. Ja hän sanoi, Herra, puolet omaisuudesta minä annan köyhille, ja jos olen joltakin liikaa ottanut, niin annan nelinkertaisesti takaisin. Sakkeuksen sydän kääntyi. Ja Herra sanoi hänelle, että totisesti, nyt on tullut pelastus tälle huonekunnalle, koska Sakkeus tajusi, että Jeesus on hänen todellinen aarteensa. Se rakkaus, mitä Jeesus osoitti, niin käänsi hänen sydämensä ja se mammonan palvonta lähti hänestä. Mutta hän on paljon monia muitakin asioita. Ihminenhän voi niin kuin palvoa sitä, että hän on jossain tietyssä asemassa. Se valta voi olla sellainen, on vaikea luopua vallasta. Tai sitten voi olla joitakin muita asioita, että se niin kuin tulee liian lähelle. Joskus Herra voi pyytää jonkun asian tai tavarankin katsoen, vaikka Tanna, tiedät sä autosi tolle tai jotain. Jos sä oot väärällä lailla jäänyt kiinni, tämä pastori Erik Konjon vaan sanoi, että Herra pyysi siinä vaiheessa, kun oli liike-elämässä, niin Herra siirsi heidät tähän pastori Rothenberg Brownin palvelutyöhön. Niin se ei ensinnäkään halunnut siihen palvelutyöhön lähteä, koska hän ajatteli vaan, että hänestä pitää tulla miljonääri, kun se oli köyhästä perheestä, niin se. Ja niin sitten Herra muutti hänen sydämensä, siinä hän itki ja hän tajusi, että suurin uhri on se, että hän antaa itsensä ja vaimonsa. He luopuu liiketoiminnasta ja lähtee palvelutyöhön julistamaan evankeliumia ja näin. Se oli niin kuin heidän. Ja he luopuivat kaikesta, ne antoivat kaiken pois, koska he olivat rakentaneet niin kuin siihen tietynlaiseen elämään, semmoisen yltäkylläisen elämään, niin he tajusivat, että he jäävät rahaan kiinni, vaan hän antaa kaiken pois. Ja nythän Herra on antanut takaisin, mutta se on semmoinen jännä tämä Herralle antautuminen.
antautuminen, niin jokaisella on se oma tie, miten Herra vie sellaiseen syvään antautumiseen, koska hän tietysti haluaa meitä siunata, mutta mikään ei saa loppujen lopuksi olla tärkeämpi kuin Jeesus. Kaikki on muu on toisarvosta, koska ja Israelin kansallahan oli juuri tätä. Aina hädässä ne huusi Herraa ja sitten niillä tuli niitä epäjumalia, mutta heillä ei ollut sitä Jeesuksen henkeä. Mutta Jeesus sanoi Matteus 6:24, ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän joko vihaa toista ja rakastaa toista, tai on omistautunut yhdelle ja halveksii toista. Et voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Ja tässä muuten Amplified on kääntänyt rahaa, omaisuutta, mainetta, asemaa tai mitä tahansa, jota arvostetaan enemmän kuin Herraa. Eli tässä puhutaan näistä epäjumalista, jotka kääntää. Elikkä se voi olla materiaalista, mutta siinä voi olla joku sydämen asennekin, joka on niin kuin se epäjumala. Joku nöyrtymättömyys, joku ylpeys, jota Herra sitten haluaa Pyhän Hengen läsnäolossa käsitellä. Jumalan henki tietysti vapauttaa meitä siitä, että voiteluhan vapauttaa ikeistä. Ne voi olla ihan jostain pitkältä ajalta tulleita ikeitä. Jotain uskonnollisuuttakin voi olla. Että mullahan oli niin kuin, jossain vaiheessa, kun mä tulin uskoon, niin Pyhänkin sanoi, että eihän sinulla ole isässä suvussa tuleva uskonnollista vaikutusta. Ja sitten mä vapautun siitä ja isäkin vapautuu. Samaan aikaan se on jännä, että hengenmaailmassa tapahtuu. Mutta siis kaikessa tässä on kyse sydämestä, niin kuin me eilen kuultiin. Tämä Esterin kirjakin musta on ihana, kun mäkin olen tutkinut sitä nimenomaan sitä, että Ester puhuu totuutta ja käyttää sitä kauneutta Jumalan arvosta, että hän voi pelastaa Jumalan kansan, mutta se, että se on tämmöinen rakkaussuhde, niin sitä mä en ole ajatellut, kuinka syvä rakkaussuhde, kuinka se vaikutti siihen kuninkaaseen. Mutta palvoa hengessä on sitä, että me palvotaan Jumalaa koko sydämestä, sielusta, mielestä, voimalla ja rakastetaan Herraa. Ja Israelissahan juutalaisilla on tämä, että rakasta Herraa koko sydämestäsi, sielustasi, voimastasi ja mielestäsi ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Sen kun sanoo juutalaisille, niin jotenkin aina tulee kosketetuksi, koska heillä on tämä, jos Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, kuule Israel, kuulemalla kuule, että Herra sinun Jumalasi on yksi, hän on siis ykkönen, kaikki muut on kakkosia, Jeesus on ykkönen ja sitten muut asiat menee oikeaan järjestykseen. Eli mulla on sydän, joka on puhdas ja pyhä, puhtaasta sydämestä tuleva palvonta, tulesta palava palvonta, joka on täynnä intohimoa Jeesusta kohtaan, joka on täynnä uskoa. Efeson seurakunnalle muuten sanottiin, että minä tiedän sinun vaivan näköisen tekosi otan sen täältä näin. Tämä on musta hyvä kohta, tämä Efeson seurakunta. Täältä se aukesikin. Jeesus sanoo, kirjoittaa Efeson seurakunnalle, tämä on ilmestyskirja luku 2. Efeson seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo hän, joka pitää niitä 7 tähtiä oikeassa kädessään. Hän, joka käyskentelee niiden 7 kultaisen lampunjalan keskellä. Minä tiedän sinun tekosi ja vaivan näköisiä kärsivällisyytesi. Ja ette voi pahoja sietää. Sinä olet koetellut niitä, jotka sanovat itseänsä apostoleiksi, eivätkä ole ja olet havainnut heidät valhettelijoiksi. Sinulla on kärsivällisyyttä. Paljon sinä olet saanut kantaa minun nimeni tähden, etkä ole uupunut. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Eli tämä on semmoinen Herralle todella tärkeä tämä ensirakkaus. Efeson seurakunta teki paljon palvelutyötä Herralle, varmaan voitti paljon sielujakin, ja he teki paljon vaivannäköä. He erotti myöskin hengessä, että mikä on Herrasta ja mikä on mistäkin, ja he ei suvainnut sillä tavalla epäjumalia. Mutta, ja sitten myöskin he olivat tosi kestäviä uskossa, mutta Jeesus silti nuhteli heitä siitä, että he on hyljännyt ensimmäisen rakkauden. Eli tämä on kyllä tosi tärkeä. Jae 5. Muista siis, missä olet langennut ja tee parannus. Tee niitä ensimmäisiä tekoja. Eli se ensirakkaus. Sehän on muuten sama kuin rakkaussuhteessa muutenkin. Sitten kun on tämmöinen kuherteluaika ja mies avaa auton ovet ja tuo ruusuja ja kaikkea tämän tapasta. Sitten kun on 30 vuotta naimisissa, niin se pitäisi edelleenkin olla sillä tavalla. Eiks niin? Aamen. Siis Herralla on myöskin sama. Hän kokee pahana sen, jos hylkää sen ensimmäisen rakkauden. Koska meillä on samalla lailla liittosuhde. Mehän ollaan Kristuksen morsian tai Karitsan vaimo, jota varten hän tulee. Ettei me kohdella häntä millään lailla ehkä välinpitämättömästi, vaan aina arvostetaan Pyhän Hengen läsnäoloa. Jeesus sanoi jopa näin, että jos et tee parannusta Efeson seurakunnalle, minä työnnän sinun lampun jalkasi pois paikaltaan, ellei tee parannusta. Eli se seurakunnan lampun jalka työnnetään pois paikaltaan, elleivät he palaa ensin rakkauteen.
Herra on todella mustasukkainen Jumala siitä ensin rakkaudesta. Mutta se sinulla on, että vihaat nikolaittain tekoja, joita myös minä vihaan. Tämä nikolaitta tarkoittaa se, tulee tämmöisestä sanasta kuin valtakansalle. Se on tämmöinen tietynlainen kontrolli ja tämmöinen ihmiskontrolli. Okei. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Ja sitten on lupaus. Sille, joka voittaa, tai sen, joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. No niin. Halleluja, ylistys ja kunnia. Eri näille seurakunnalle annettiin aina erilainen lupaus. Se on musta ihmeellinen asia, miten ihmeellinen Herra sinä olet. Ja kiitos Herra, mä otan vielä muuten, mulla oli yksi raamatun kohta täällä näin. Niin, tässä jälleen, toinen Mooses 20 luvun alusta. Ja Jumala puhui kaikki nämä asiat ja sanoi, minä olen Herra sinun Jumalasi, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Me kiitetään siitä, että myöskin kompromissin tekeminen on sitä epäjumalan palvonta, että me ei tehdä Jumalan sanan kanssa kompromissia, ei kompromissia. Se tuli muuten myöskin eiliseen kokoukseen. Juuri tämä ehdoton rakkaus ja antautuminen Jeesukselle, ei kompromissia. Ja Pyhä Henki antaa meille sen voiman, että me ei tehdä kompromissia. Ja Jumalan sana, että me ei tehdä kompromissia totuuden kanssa. Jeesus on täynnä armoa ja totuutta ja rakkautta. Mutta Johannes kirjoittaa, että rakkaani, jotka totuudessa vaellatte. Hän ilahtui siitä, että mistä en tunne suurempaa iloa kuin siitä, että lapseni vaeltavat totuudessa. Niin kiitos ja rakkaani, joita minä totuudessa rakastan. Rakkaus ja totuus liittyy toisiinsa, että se ei ole vaan semmoinen tunne. Tunteet vaihtelee, mutta jota minä totuudessa rakastan. Ja se on juuri tämä liittosuhteen agape-rakkaus. Kaikki muu voi niin kuin haalistua, mutta Jumalan rakkaus, agape-rakkaus, mikä meillä on toinen toisimme, se on ikuista rakkautta, se on palavaa rakkautta, se on Jumalan rakkautta. Ja sinä, Jeesus, annat sen, me kiitetään siitä ja sinun rauhastasi. Aamen. Glory be to God. Ja seuraava. Aamen. Kiitos teille.